Jos ajatellaan maailmaa 40 vuotta sitten ja miten Suomessa tietotekniikkaa silloin käytettiin, niin oikeastaan se, jolla on ollut kauaskantoisin vaikutus, on ollut kotitietokoneet. Ja miksi näin? Siksi, että kun mä oon käynyt IT-firmoissa nyt sitten muissa rooleissa 30-40 vuotta myöhemmin, niin yllättävän usein sieltä tulee vastaan ihmisiä, jotka tulee juttelemaan mun kanssa jostain mikrobitin jutusta tai bittileiristä tai muusta. Ja se on ollut se, mistä he sai innostuksen ja mistä se kiinnostus lähti siihen alaan. Ihan siitä, että pikku tenavana iskettiin kone eteen ja katsottiin, että hei, mähän voin itse tehdä tälle jotain. Että kun ajatellaan leluja yleensä, niin nehän on semmoisia valmiiksi annettuja, että sä voit joko leikkiä sillä tai särkeä sen, mutta tietokoneen kanssa sä pystyt tekemään omia juttuja. Ja okei, kaikki ei sitä tehnyt, mutta ne, jotka lähti sillä tekemään jotain, niin niistä usein tuli sitten sen alan yrittäjiä ja kehittäjiä ja innovaattoreita. Ja yksi asia, missä tämä sitten näkyi käytännössä ensimmäisenä, oli demoskene. Eli se, miten, missä oikeastaan niin kuin taide ja teknologia kohtasi tavalla, jota ei ollut koskaan aikaisemmin tehty. Ja mua harmittaa suuresti, että sitä ei silloin niin kuin tämän pienen piirin ulkopuolella ymmärretty, että tässä tapahtuu jotain oikeasti uutta ja jännää. Ja sitten kun katsotaan esimerkiksi näitä menestyneitä suomalaisia pelifirmoja, joita tuli sitten vuosien kuluttua sen jälkeen, niin ahaa, täällä on jälleen kerran näkyy, että monet näistä demoskenen tyypeistä onkin ollut niissä pelifirmoissa niin nämä primusmoottoreina. Eli ne sieltä sai sen ensinnäkin sen teknologisen osaamisen, oppivat repimään koneista kaiken irti ja sitten sen kiinnostuksen siihen, että mitä tällä pystyy tekemään. Eli kotimikrot ja demoskene, niin ne on kantanut ehkä pisimmälle. Joko voi tietysti sanoa joku opetusohjelma jossain teknisessä korkeakoulussa, tärkeää varmasti. Joku voi sanoa, että jonkun ensimmäisen koneen käyttöönotto, tärkeää varmasti. Mutta se, mikä niin kuin loi kulttuuria ja toi niin kuin uusia ihmisiä suuren joukon tietotekniikka-alalle, oli kotimikrot ja demoskene. Tuo on hirveän tärkeä kysymys, koska nykyteknologiaa ei yleensä pysty enää avaamaan sillä tavalla kuin ennen vanhaa. Esimerkiksi niin kuin traktorivalmistajat on saattanut yrittää tehdä heidän ohjelmistoistaan tekijänoikeuden suojaamia, jolloin niitä ei pysty hakkeroimaan enää itse. Ja tätä pitää torjua ihan niin kuin säädöksillä, että se, kun ostat sen järjestelmän, niin sulla pitää olla oikeus ottaa ruuvimeisseli käteen ja katsoa, mitä se on syönyt ja ohjelmoida sitä uudestaan. Koska siitä näpertelystä, siitä askartelusta ja hakkeroinnista, siitä kasvaa sitten se osaaminen ja luovuus. Että tämmöiset liian valmiit tuotteet, että sen takia jotkut Arduin-mikrot on hirveän tärkeitä, mutta meidän pitäisi saada niille enemmän niin kuin yleisöä ja luoda enemmän semmoista hauskanpitoa niiden kanssa. No, yksi on ainakin on luottamus. Se, että meidän täytyy luottaa näihin järjestelmiin, että ne tekee sen ja vain sen, mitä niiden pitää tehdä ja mitä meillä on kerrottu. Että viime aikoinahan on paljastunut vähän turhankin monta sellaista tapausta, jossa järjestelmä on kerännyt tietoa ja käyttänyt sitä johonkin ihan muuhun tarkoitukseen kuin mitä meille on kerrottu. Ja tämän luottamuksen palauttaminen on tosi tärkeää, jotta ihmiset sitten rohkeasti uskaltaa käyttää uusia ratkaisuja. Että mietitään vaikka kotisairaanhoitoa, niin jossa joku laite esimerkiksi annostelee automaattisesti lääkkeet, eikä sitten tarvitse kotisairaanhoitajan niin käydä viittä kertaa päivässä tuomassa niitä lääkkeitä sinne, niin se vaatii valtavaa luottamusta siihen, että se kone toimii juuri kun se on, sillä tavalla, kun se on ohjelmoitu. Ja toinen on sitten se, ehkä mun lempilapseni, eli meidän, kun teknologian kehitys on nopeaa ja kiihtyy jatkuvasti, niin tämän sääntelyn, jolla ohjaillaan sitä ja jolla rajoitetaan sitä, niin sen pitäisi pysyä tämän kehityksen tahdissa. Eli meillä on tällaisia absurdeja esimerkkejä, niin kuin modeemikaappauslaki, joka tuli voimaan vuosia sen jälkeen, kun viimeinen modeemi oli kannettu teknologian museoon. Eli jos meillä niin kuin tilanne on se, että niin kuin käytössä olevat uudet teknologiat ei oikeastaan minkään lain piirissä, sitten tulee laki, sitten kestää monta vuotta, että saadaan ennakkopäätös oikeudesta, niin se on valtava juridinen riski,
suomalaisille yrityksille pistää rahaa niiden innovaatioiden kehittämiseen ja markkinoille tuomiseen, jos heillä ei ole varmuutta siitä, että tämä juridinen selkänoja on vahva? Luvun alussahan Suomi oli edelläkävijä. Täällä kävi opintoryhmiä, täällä kävi TV-kuvausryhmiä, täällä kävi parlamentaarisia ryhmiä tutustumassa tämän Suomen tietoyhteiskuntaihmeeseen, jossa sai tekstiviestillä kokista automaatista. Ei muuten saa enää. Ja muutenkin meille kävi juuri sillä tavalla, kun Suomelle on monesti ennenkin käynyt, että silloin kun meillä menee hyvin, niin meille tulee sellainen tunne, että nyt meidän ei tarvitse tehdä mitään, että tähän ei tarvitse satsata, koska me ollaan nyt edellä muita. No sehän tarkoittaa muille sitä kun kutsua, että menkää ohi. Ja enää ei käy kuvaajaryhmiä, joita esimerkiksi mä aikanaan opastin useitakin eri maista, että näin ja näin ja näin täällä tehdään ja näin tämä toimii ja tänne pitäisi mennä. Eli me jäätiin makaamaan itse tyytyväisyyden ansaan. Ja mikä meidän sitten pitäisi tässä tilanteessa tehdä, niin ehkä pitäisi ottaa oppia siitä 90-luvun lamasta, pankkikriisistä, jolloin me satsattiin ne viimeiset pelimerkit, mitä meillä oli, joita meillä oikeastaan ei edes ollut, mutta silti satsattiin vähän sen tietoliikennetekniikan ja tietotekniikan tutkimukseen ja tuotekehitykseen ja sitten markkinoille saamiseen. Kaikki tietää, mitä siitä seurasi. Ja nyt pitäisi niin kuin vaan tunnistaa ne kriittiset pisteet, johon meidän kannattaa satsata, jossa sillä saadaan, jolloin sillä on mahdollisimman suuri vipuvaikutus. Tietysti riskinä on se, että saadaan sitten vähän liikaakin sitä, mitä halutaan. Että Suomessa niin kuin Nokian kanssa kävi sillä tavalla, että meistä tuli niin kuin Nokia-maa, jonka koko kansantalous riippuu yhdestä yrityksestä. Ja sehän on vaarallinen ja epäterve tilanne, että sitten jos sille yhdelle yritykselle tulee ongelmia, niin silloin meillä koko maalla on ongelma. No mä oon aika tavalla teknologiaoptimisti, jopa teknologiauskovainen, ja siinä ehkä se mun haavekuvana olisi sellainen yhteiskunta, jossa se teknologia on niin sulautunut kaikkeen, mitä me tehdään, että me ei välttämättä edes huomata, että se perustuu teknologiaan. Siinä on vaan se riski, että päädytään tähän Arthur C. Clarken kuvaamaan niin kuin taikuuteen, eli kun teknologia on riittävän kehittynyttä, niin sitä on mahdotonta erottaa magiasta. Eli eihän me enää ymmärretä, miten joku kaukosäädin välttämättä toimii, ja silti me sillä tehdään asioita. Se on ihan sama kuin me heilutetaan taas tylypahkan taikasauvaa. Eli se, mihin me haluaisin päästä, on se, että se on tässä kaikkialla meidän elämässä läsnä, mutta kuitenkin sillä tavalla, että se palvelee niin kuin meidän elämäämme, eikä niin kuin muutaman kansainvälisen megakorporaation elämää. Että me ollaan, jos on harrastanut science fictionin cyberpunk-alalajia, niin tietää nämä varoitukset siitä, että mitä tapahtuu, kun kansallisvaltioiden ote ylikansallisista yrityksistä pettää. Ja me ollaan kovaa vauhtia menossa sellaiseen maailmaan. Viime aikoinahan esimerkiksi ei enää ole tarvinnut säätää lakeja sensuurista monissakaan maissa, koska Apple, Facebook, YouTube ja muut hoitaa sen heidän niin kuin lainsäätäjien puolesta. Että voidaan sanoa, että jee, me ollaan puolustettu sananvapautta, ja kuitenkin sitä, mitä me nähdään ja kuullaan, säädellään tiukasti. No oikeastaan sen terveiset Tiekelle ja yhteistyökumppaneille on se, että tosiaan jännää aikaa olla elossa, nähdä tämä murrosta. On ihan sama kuin me oltaisiin Englannissa teollisen vallankumouksen aikaan, jolloin niin kuin vanha maailma katoaa ja syntyy aivan uusi. Että on semmoinen vanha kiinalainen kirous, kun elä mielenkiintoisina aikoina. Toisaalta mä itse en pidä sitä kirouksena. Mutta se tarkoittaa sitä, että todellakin isoja vanhoja rakenteita kuolee, syntyy uutta, että puhutaan tästä luovasta tuhosta yritysten taholla, niin nyt me puhutaan siitä kansantalouksien tasolla. Ja vain ne kansantaloudet, jotka pystyy näihin mahdollisuuksiin tarttumaan ensimmäisenä, on sitten murroksen jälkeen niitä digitaalisia maita samalla tavalla kuin ne maat, jotka pystyy ensimmäisenä tarttumaan teollistumisen mahdollisuuksiin, oli teollisia maita. Eli
uskaltakaa olla rohkeita, uskaltakaa kysyä kysymyksiä, joita ei tähän asti ole tullut mieleenkään kysyä.